krispakki vai? Joo. Eli nämä hiukset sais olla niinku lyhyet. Nämä. Niin. Vähän niinku se oli se, mitä Michael Monroe niin, just, joo. Joo. Eli katsotaan nyt sitä. Tää olisi niinku hyvä, kun on tää panta, niin se vähän niinku sitoo nuo hiukset sinne, ettei se olisi niin on lähtenyt panta silmiin. Joo, nyt ei mitään haittaa. Mä en näe mitään. Sä et näe mitään. Nyt mä näen. Eli tää jää niinku jo kätteen ennen kuin täällä mitään tehty. Oho. No ei nyt kympistä voi kauheasti odottaa. Ei. Mulla on niinku semmonen, jos mä nyt vähän selitän sitä suomea, kun mulla ei oo kuvaa siitä mukana, niin ja tästä sit tarvii just ja näin poispäin tästä asusta, koska se on niinku, mä en oo sitä vielä julkaissut sitä kuvaa mihinkä just sen takia, kun tää eka keikka. Niin, joo. Ja siis se on niinku, mä kävin senkin hakee Punanaamiosta ja muokkasin sitä, tiiäksä semmonen niinku koko vartalon peittävä semmonen tiukka lateksi asu. Joo, no semmosia noi nähty tekkarissa. Niin, joka tapauksessa. Niitä lampeniuksia esimerkiksi. Niin, niin, joka tapauksessa ostin semmotteen ja sit niinku siskojen kaa tuunattiin sit semmonen, et se on hihaton. Ja sit sillä et siinä on semmoset lykkäiset sortsit. Ja sit siihen eteen tulee niinku kirjoitus, et ALS elikkä Antti Laasti, Veikko Saari ja sit 2.0 Special Edition. Ja sit siinä on semmonen pieni vihreä viitta tuolla takana. Ja sit siinä on semmonen bling bling vyö. Ja sit mulla on niinku feikki kultaa tämmönen kaulakori ja rannekori. Ja sit on myös niinku ne tohon samanlainen setti on niinku rannejutut. Et mä haen niinku siellä semmoista periaatteessa niinku stand-up-komiikan supersankariluukkia. Tää lähtee niinku... Joo. Niin toi... Joo, mä nyt näytän sun... Et mä nyt suosittelen lämpimästi. Mä näytän sun yhteinen kanssa. Joo. Siis nyt sillä ei oo tehty yhtään mitään. Tän nyt vaan tarvii kestää tää eka keikka. Niin se näkyy näin paljon läpi. Se on tosiaan kun se on siis tiiäksä tämän Egmonin Groven. Niin. Siellä täällä on näin suuret nämä välit. Joo, mut sehän... Eikö se ole aika hyvä sit kun toi panta niinku se... Niin, mut sen takia tästä, et sä voi tästä... Jos tästä nyt leikataan tämmöisessä lykkäsessä. Ja jos me tästä nyt siis leikkaa näitä niinku lykkäseksi. Niin nää tulee näkyviin nää. Kato, jos... Mä nyt sun kuvainallista saa tarkoittaa kattoo. Eli... Tässä niin sä voit tää ensinnäkin tää pysyy tässä. Sä et voi sä et voi leikata tätä yhtään. Mut eiks mä sen verran, jos se on täällä takana, jos mä sitä vähän lyhennän. Täältä sä voit ottaa pituudet pois kuinka paljon. Joo, mut et sä voi täältä leikata sitä pätkittynä, koska niin pidä se nyt siellä ikussa nää. Joo. Niin siellä ei oo karvoja. Sieltä kun se tulee läpi. Joo, no se tarvii vaan asetella. Se tarvii asetella sillais huomenna. Joo, sun täytyy hirveästi puhua, me ei kannata sitä. Niin, et sieltä ei näy pohjaa. Onneksi se on niinku suht pimeä. Tai sillä niinku... Hämärä. Niin. Silloin se ei niin kauheasti. Mut ei näistä saa pystyyn. Joo, no... Ymmärräksä? Joo, et jos mä leikkaan nää niinku pystyyn, niin silloin... Jos mä otan tästä nyt leikkaan pystyyn, niin... Joo, silloin ei. siihen jää... Siis tää oli ahut. Niin, Siis tätä niinku piduttaa paljon, mutta se niinku niin paljon paksuttaa. Et siis... Tää ei kauhean ahut. Niin jo. No eikö nyt kympillä voi... Mut tää menee... Aina mistä se voi leikata. Joo, Pituudesta. Ja sit ihan tästä edestä voi leikata. Joo. Mut se on tosiaan kun mä pistän ton pannan päähän, niin se on... Sit se niin... Pituudesta tästä voi leikata. Niin, et jos nyt ajattelee, et jos mä tohon pistäisin niinku jonkun hiuslenkin, niin sit sieltä tulis pieni pätkä, niin se vois niinku periaatteessa napsattua vaikka saman tien tosta poikki mun niinku oikeen käden alapuolelta. Joo, ota pois
Selkeä. Se luulee, että sä olet niinku oikein tommonen asiakas. Ja. Kun sä sanot, että sä oot show-ihminen ja metkästi tulla, niin näyttää sulle kadekaloutta lukkeet, mikä on ihan hirveän, ettei sä maksa ihan muuta. Selkeä. Mutta se on... Ja se kestää sul sit niinku, sanotaan, että se kestää 2-3 vuotta. Niin, ja voi olla, että jos tää niinku siis kunnon lähtee ottaa tuulta siiviä, saat tää mun stand-up-missio, niin luultavasti tuun hankkimaan toisiakin perukkeja ja erilaisia esiintymisasuja. Mä just Divetis oon kattonut, mutta silti ei oo samanlainen ollenkaan, mutta kuitenkin. Joo. Niin siinä oli ihan se perukkiin oikein kadetti kanssa. Koko ajan. Joo. Hänenhän perustuu sehän pelkästään niistä arteista perukkeihin ja showssa. Joo, mun niinku... Ehkä jos mun showta ajattelee, niin se on ehkä 1/5 se niinku mun esiintymisasuja ja tää tukkahomma. Totta kai niinku sen jälkimmäisen puoliskon on se mun esiintymisasu päällä, mut niinku... Niin, kyllä mä sitä tuun käyttämään hyväkseni siihen. Mielestäni kun mä leitä työn ohjelta täällä, niin tehdään läpimurroa. No katsotaan nyt mitä tästä tulee. Tällä Mitäs hetkellä tää huomioon niinku... esitys? Joo. Mikä sulla on? Eikmanin Groves. Mikä? Eikmanin Groves, Nättinummessa. Ai ei oo nyt paha sulle. Mulla on esite tossa. Siellä on huomenna muutakin tapahtumaa. Onks sulla ystäväpäivä näitä? Joo, on. Niin mä voin tai sitten tosta, niin voitte sit itse katsoa, että siellä on sapuskaa ja makkaraa ja lettuja ja karaokea laulantaa pisin päivää. Ja siinä on myös se K-kauppa on niinku yhteydessä kans siihen, niin mä tein semmosen yhteistapahtuman siihen. No niin. Immunes, laitaks vähän peilinkaa hätäiseen, millainen siitä tuli. Ota sä peili siis. Joo, ihan hyvältä näyttää, ettei ole liian pitkä, ettei peppu peity. Se on sano. Joo, joo, ihan ok. Joo, ihan hyvä, ja sit kun mä pistän sen pannan päälle, niin se sit muuttaa vielä muotoonsa aika hyvin. Joo. Joo, mutta suosittelen lämpimästi, että leikkaa sitä kerroksittain. Pistä se päntä päähän vai anna sellainen hyvänä alla. Koska tää on niin nokkanen. Ja jos sä kuitenkin, mä en tiedä liikuuko sä yleisöjoukossa, ei ole sä koko ajan sodaa. Niin jos sä liikut siellä yleisöjoukossa, niin tietenkin se menee sit, kun sulla on kuitenkin niin fiksu se puku, niin ei viitti sit pilata sitä, että sulla on ihan tämmönen läpinäkyvä toi perukki. Joo. Niin älä leikkaa sitä tuolta päältä. Joo, en mä sitä nyt lähde leikkaukseen, on tosiaan noin harva. Niin mä käyn se ennen seuraavaa keikkaa käyn hommattua, että se sit tuun uudestaan käymään tässä. Joo, niin ja sit osta se, kun siellä on niitä, mitkä on valmiiksi muotoiltuja. Niin sä, kato kun on ihmiset, kenellä on syöpää, niin nehän on syöpärukkeja. Niin yleensä ne on valmiiksi leikattuja, että ne saa sen suoraan jätetty päähän, kun ne sieltä lähtee. Että sitä ei välttämättä leikata ollenkaan. Ja saa sieltä sen mikrofon perukin ja se on siis hirveä. Se on 100, se on valtava. Joo, täytyy käydä siellä se jossain ensi viikolla. Niin käy kyllä katsomassa. Mutta tässä on tosiaan, että se saa olla ihan keinokuituinen ja että sä et tarvi niinku... Aitoa. Niin just. Että se saa olla ihan aitoinen. Yes. Hei hei! Moro. Onks käynyt letti? No. Niin, se on nyt sit siinä. Jees. Kiitoksia. Ja sit sä voit mennä laittaa tän muutaman hiuseulan kiinni, että voit tässä sun sisko soittamaan. Tästä välissä voi ottaa hiuseulan, niin sä ottaa hiukan niin oman tukkan kiinni, niin sit sun teette perätääks vähän keikutti, niin sen aika pistää pois päälle. Otan pannan tosta. Ja mä pistän sen tonne pussiin takaisin ja näin päin pois. Joo, siis kyllä mä ainakin tähän mennessä tykkännyt, kun mä oon niinku Turussa ja kun mä oon Loimaattomassa
Tai niinku osa saattaa olla sellainen niinku hatustemmattuja, mutta niinku melkein kaikki on semmosia, mitä on tapahtunut mulle. 29 ja 50. Joo. Onneksi mä kuulin oikein, mä kuulin 89. Eikä se onneksi mä kuulin väärin siis. Niin, joo. Sitten olikin sanonut, jos sun perunkin sitä. Joo. Yes. No kiitos. Kiitos sulle ja kiitos ajasta ja neuvoista. Ja onnea. Juu. Ennen Kiitoksia. kaikkea. Kaikkea voi tehdä, mitä pääasiassa on. Juu. Niin kuin mun äiti